Miten saat parhaat tulokset otakantaa.fi-palvelusta? Varmasti kannattaa huolellisesti suunnitella, että minkälaiseen tarkoitukseen, minkälaiseen asiaan olisi tarvetta ja mitä kysyä. Ihan konkreettiset asiat on kuntalaisten kannalta helpompia, että ei kovin sillä yläkäsitteellä strategiatasolla ole, vaan semmoinen konkreettisia kuntalaisiin koskettavia ja vaikuttavia asioita. Ja yhteistyön tekemistä tietenkin siellä omassa yksikössä, mutta että huolellisella suunnittelulla ja rohkealla tekemisellä. Miten tavoitat kohderyhmäsi? Selkeästi se, että kun artikkeli oli lehdessä, niin se nosti ihan selvän käyttäjäpiikin. Ja sanotaan, että suurin linkki oli se, että tosiaan siellä Tahkon ihan omilla nettisivuilla, niin siellä oli tosiaan ylimpänä kelluvana koko ajan, kun tämä kysely oli nähtävillä, niin kyseinen osallistu otakantaa.fi-linkki oli ihan ensimmäisenä. Ja se niin kuin kiinnitti heti huomioon, että joutui muut asiat pikkasen väistämään, että tämä oikein oli sovittuna. Miten mainostitte osallistumiskampanjaanne? Eli mainostettiin tätä Oulun kaupungin Facebook-sivuilla ja Oulun kaupungin nettisivuilla, että nyt on tämmöisestä asiasta keskustelu avoinna, mutta sitten myös tehtiin mediatiedote asiasta ja että sitten aika hyvin paikallismediat nosti esille sitten ja toivotti sille omissa jutuissaan, että nyt on kaupunki osallistamassa kuntalaisia. Linkittivätkö verkkomediat suoraan otakantaa.fi-kyselyynne? Kyllä oli myös suoraa linkkaamista, että saattoi olla uutisjutussa suora linkki siihen, että nimenomaan sen keskusteluun tai sitten, että yleiset toivat esille, että otakantaa.fi-palvelussa voi kertoa mielipiteensä nyt tähän palvelumalli 2020 työstämiseen. Ota maksuton otakantaa.fi käyttöön kunnassa ilman sopimusta.